Niin ja hyvää huomenta. Se oli sunnuntai, eli niin viimeinen päivä meidän reissusta. Tai no, niin viimeinen päivä. Huomenna lähdetään lentämään takaisin Suomeen ja tultiin taas käymään täällä Liisan tulevassa kodissa hakee ruohonleikkuri. Ja vaan huomasi, että tuolla oli kirsikkapuu tuossa. Kolmerattainen ruohonleikkuri, sähköpeli. Ja Liisa sanoi, että sunnuntaisin ei saa ennen 11 leikata nurmikkoa, kun täällä on semmonen sääntö, ihmiset haluaa nukkua. Siellä koiran kanssa ulkona. Ja taas vaan aurinko paistaa, niin lämmin. Tuossa justi vanhemmille soittelin, niin Suomenniemellä ainakin siellä Kokkolassa, niin ollut vähän heikkoa ilmaa, vettä sadellut ja 10 astetta oli lämmintä ja meillä on täällä parikymmentä tällä hetkellä. Siellä oli vadelmapuskakin tuolla. No niin, ja nyt jatketaan matkaa. Ruohonleikkuri kyytiin ja matka jatkuu. Kivan näköisiä kyllä asunnot täällä. Ja Faa huomasi, että siinä on oliivipuukin tuossa ja varmaan tuo seuraavakin. Täällä ne kasvit kasvaa vähän eri lailla kuin meillä kylmässä. Ja siellä naapuri antaa vettä joillekin kasveille. Ja Liisa tuossa sanoi, niin se haluaa kasvattaa tämmösen siihen tuija pensasaidan. Tämähän on kyllä hieno. Yes, many year, monta vuotta. But if I have money, I will buy big one, big one can go up quick. Sitten käydään ostamassa liput 1 päiväksi. Kun meillä loppuu tää meidän, vaikka me viikoksi ostettiin, mutta se on sunnuntaina kello 3 yöllä loppuu tästä meidän junalipusta voima, niin meidän pitää ostaa 1 päivä lisää tai sitten suoraan sinne lentokentälle, niin katsotaan miten meidän käy. No niin, ei pystynyt ladatakaan vissiin tässä siihen meidän korttiin, niin ostetaan tommoset kertakäyttökortit. Okei, thank you. 15 merci, 15 €, 2 € kortti ja 13 € lippu. Niin, en nyt sitten tiedä, että kun se sanoo, että ei voi ladata tuohon korttiin, vaikka me sieltä tultiin, mutta ei oteta sitä riskiä, että me ei päästä siellä lentokentällä sitten ulos niistä porteista, jos ei se toimi. Normi sunnuntai päivä. Mihin Liisa meni? Onko tuolla takana? Ei ole. Mutta ilma on kiva. Aurinko paistaa ja mukava
maa se tuntuu tämä Ranska olevan, kun täällä niinkö ei niin sanotusti turistina tuolla pyöri, vaan kaupungissa. Ja ihan samanlaistahan se on täällä tämä eläminen. Sitten kävelläänkin tuonne markkinoille, niin siinähän on Pizza Hut. Aha, ei mennäkään täältä. Mennäänkin sitten täältä. Sitten ajeltiinkin autolla tähän, kun piti tulla junaa aseman toiselle puolelle. Käskeltiin tuolla juna-aseman toisella puolella, niin ajettiin tuolta. Vitsi, nämä on hienoja nämä talot täällä. Pieni ranskalaiskylä Pariisin kupeessa. Siellä nautitaan sunnuntaista, aurinko paistaa ja toivottavasti täällä saa kuvata täällä markkinoilla. Täällä on kivan näköinen kauppahalli, markkinahalli. Oi. Ostetaanko kotiin tuommoinen lentokoneeseen? Mitä hän ne sanoisi? Katsellaanpas vähän mitä täällä on. Tässä on ilmeisesti niinkö rusinoita ja jonkunlaisia pähkinöitä ja jotakin hedelmiä. Siellä on hyvän näköisiä. Speak English only. Ja sitten on näitä monenlaisia oliiveja. Ne ei ole mun herkkuja. Olisiko siinä kilohinta? Ja sitten mennäänkin kalatiskille. Täällähän on vähän samanlaisia kaloja kuin tuolta Thaimaassa nämä. Ei koffaa. Ja mustekaloja ja kampelakohan se olisi tuossa. Ja lohi. Oho, lohi on kallis. 40 € kilo. Sinne kerkesi jo hypätä tuonne ja sitten on juustoja. You have ginger. Siinä on mansikoita ja sitten en osaa onko tämä jonkunlainen kurpitsa. Vadelmia, luumuja ja mustikoita. Paastaa siellä inkivääriä ja jotakin muuta mitä ne No niin, Liisa tuliko se hän puhuu kato ranskaa, niin rupeaa asiat hoitumaan. Onpa isoja käpyjä vai mitähän nämä on? Sipulia, perunaa ja sitten myydään mattoja.
Sitten tuli käsky. Ja mennään jonnekin. Siellä tehdään lättyjä. Kirsikoita, mansikoita, avokado, persikoita, kiivejä. Kyllähän täälläkin ihan samanlaisia on meillä. On a de la fraise à petit prix, madame, si vous voulez bien. Cato, 2 kilos 8 euros. Hän antaa maistaa tuolla sama. Không có gì quá. Tilaksi ei ihan samanlainen. Sama varmaan kauppa.เขาบอกว่า Non, pas des. Oui, un peu. Non, mais 5. Les plates, comme ça. Ouais. Ah, allez, par ici, monsieur dame, monsieur plaisir de la belle fraise, allez. 1 kilo de fraise pour 7 euros, monsieur dame. Qu'est-ce que tu as fait tomber? Ah, attends, 2 minutes, chérie, j'arrive. Mansikkaa tuli. Oli se ihan ok makuinen, mutta kyllä täytyy vaan sanoa, että suomalainen mansikka on paremman makuinen. Tässä täällä on. Jonkunlaisia nyyttejä ainakin siinä. Näyttää vähän lasangelta. Au Cambodge, tout va tuer. Kinkkuja. Siinä olisi lasagne. Lähdetäänkö me pois täältä? Joo. Okei. Sitten ollaankin kohta lähdössä sinne Cafuun. Minäpäs koitan äkkiä kuvata vielä vähän mitä tässä olisi. Täällä on kanoja ja makkaroita ja tää on siinä mielessä kiva paikka, kun ei ole liian kuuma. Thaimaassa kun ollaan markkinoilla, niin siellä on monesti aika kuuma. Aha, pussi repes. Siellä on vähän jonkunlainen lihatiski. Käydäänpä äkkiä kuvaamassa. Réfléchissez, j'arrive avec vous. Bonjour, mesdemoiselles. Mutta nyt mennään Cafu, mihin ne tytöt hävi. Tästä parkkeeraamisesta sen verran, että täällä pitää osata parkkeerata. Jos haluaa tämmöisiin väleihin laittaa auto. Sitten vähän nurmikon leikkuuta.
Ja noin puoli tuntia myöhemmin. Piha olisi nyt tän näköinen, että en tiedä pitääkö tuosta vielä leikata. Katsotaanko se Liisa tulee. Siinä on jotain kukkasia ja tuossa nyt ainakin on jotain. Ilmeisesti voisi olla jotain ruokakasveja, en ole ihan varma. Ei ole kolmipyöräinen ruohonleikkuri kyllä ihan mikään parasta. Se ei taho eteenpäin mennä ollenkaan. Ja tosiaan tuossa on tuo lähimarketti, pitääpä mennä käymään siellä, että oisko itelle joku vodkapullo sieltä tuliainen, ne on kumminkin jonkun verran edullisempia kuin täällä. Sehän on se vodka niinkö meikäläisen juoma, mitä mä yleensä juo, ja sitten olutta. Täällä reissuaikana 3 olutta on juonut. Ettei oikein hirveästi, niin kuin mä sanoin, että joskus silloin nuorena poikana tuli enemmänkin otettua ja biletettyä ja näin, mutta nyt vanhempana niin ei vaan kiinnosta. Ja tosiaan täällä on mansikoita. On vähän pienen näköisiä, mutta ei se haittaa. Ja aurinko paistelee sieltä. Sunnuntaita mennään ja ruuat on syöty ja naiset potkas meidän pihalle, kun ne lähtee johonkin marjaan. En tiedä mihin menee. No ei nyt silleen potkassu, mutta sanoi, että ei autoon mahu, niin mehän Markon kanssa sitten lähdettiin kävelemään. Niin, siinäkin on aika kivan näköinen talo ja sitten tämä tie, mistä ollaan monesti ajeltu, kun Liisalle ollaan tultu, niin on aika kivan näköinen, kun tässä on nämä puut. Ja jos joku katsojista pystyy sanoa, että mikä tää on, onko tämä joku vaahtera vai lehti on ainakin tuommoinen Kanada-lehti. Mutta nämä rungot on niin ovelan näköisiä, vai johtuuko se vaan siitä, että ollaan täällä ja sielläkin on. Katsokaa nyt miten täällä kukat kukkii ja kasvit kasvaa. Kato omenapuu, onkohan? Eikö ookin omenapuu tuossa? Ja tuija-aita. Meilläkin kotona kuoli se tuija, vaikka se on jo, mitä me ollaan asuttu 8-9 vuotta siinä, ja se on kumminkin melkein 7-8 metriä korkea. Mutta ne on nämä pari talvea, mitä tässä on ollut, ja koko ajan on ollut paljon lunta ja jäätynyt vaan. Ja jos ne pääsee sinne juuriin, niin se juuret ilmeisesti hajoaa sitten vedestä, niin se on silloin peli selvä. Kyllä täytyy sanoa, että on se vähän erinäköistä ainakin kuin mitä meillä siellä meidän omakotialueella Kokkolassa. Aika tylsähän se oli tuossa. Niin. Mutta niin kuin huomaatte, niin aidat on aika korkeita. No tuossa on oikeastaan ensimmäinen tommonen, että on tommonen matalempi, että näkee pihalle, että muuten nämä on aika tälleen peitettyjä. Mutta täällä on vielä se, siinäkin oli vähän pikku lommo ovessa, niin täällä on huono homma se kuulemma, kun kaupat menee 12 kiinni sunnuntaina. Me nyt lähdettiin kävelemään tuonne, mikä oli Lidli tossa, että sattuisi olla edes joku kahvila siellä. Niin katsellaanpas vähän myöhemmin, mihin joudutaan. Ja meillä pojilla matka jatkuu. Käveltiin tähän vähän matkan päähän tosiaan, kun tässä on kaikki paikat silleen niin kiinni. Niin tässähän on kivan näköinen pieni ravintola. Otetaanko me tässä yhdet oluset, niin pidetään pieni tauko paikalla. J'aurais pu essayer 5 par jour.
Bonjour. Niin. No niin, Pietra. Kiitoksia ja noin. Ai, kyllä se kilometrin matka kävellä, tai ehkä kyllä me varmaan pari kilometriä käveltiin. No, siinä. Niin, Ei ihan tulko. hyvältä maistuu. Ja aurinko paistaa. Justiin laitan lasit tonne laukkuun, niin nythän ne saa taas ottaa sieltä. Mutta tämmönen ilma on nyt, aurinko paistaa, niin varmasti 25. No niin, ja matka jatkuu. Eli tuolla äsken oltiin tuolla Duvel-baarissa ja tähän sisäpihalle tultiin. Olipas kivan näköinen. Siinä on varmaan joskus jollain ollut vähän isompi koti. Ehkä. Nyt lähdetään käymään täällä puistossa. Katsotaan mitäs täällä löytyy. Sitten käveltiin vähän matkaa, niin täällä on kivan näköinen puisto. Heti on vähän samanlainen tää näkymä niin kuin olisi jossain golfkentällä, mutta ei ole golfkenttä, kun on tämmönen puisto ja siellä on lapsille leikkikenttä tehty. Ja mutta jatketaanpas matkaa ja katsellaan mitä täältä löytyy. Ja tällainen tämä pikku rakennus on täältä toiselta puolelta. Mutta kyllä täällä varmasti porukka paljon käy ja varsinkin näyttäisi, että koiraulkoiluttajia löytyy. Hyvä, onko vähän katsoa, Eipä jaksanut sinne lähteä sinne puistoon kävelemään. Mieluummin kävelee täällä. Kattelee näitä hienoja arkkitehtuureja. Nämä on varmaan aika vanhoja talot, mitä täällä on. Kivan näköisiä kyllä. Joka puolella. Täällä olisi mukava mennä tommosella kunnon sähköpotkulaudalla. Pojat siinä vapettaa. Artisan, Boulanger, Patissier. Mitähän ne sitten tarkoittaa? Varmaan joku konditoriohan se on. On kyllä. Siellä on varmaan jäätelökakkuja, kun näyttää. Ja noita magronileivoksia siellä alimmaisella. Siinä on tommonen vähän kapeampi malli. Kumminkin on jätetty naapuritaloon sen verran tilaa, että mahtuu kävelemään. Katolta pääsee hyvin loikkaan. Niin, kai silläkin. Siinäkin menee kujaa tuonne, jossa on vielä katuvalokki. On kyllä niin erilaista täällä, mutta nämä on varmaan vähän rakennettu aikaisemmin kuin meillä tuolla Suomessa monikin kylä tai kaupunki. Niin
pihaa katu siinä ja tuo taisi pikkusen mennä lujempaa tuo auto äsken kuin 20. Täällä ei varmaan kahta samanlaista taloa on, niin kuin jossain No ei varmaan ihan. Thaimaassa tällä hetkellä, kun ne rakentaa niitä omakotitaloja, niin saattaa olla aivan hirveä määrä pitkiä vieressä toisen vieressä ihan samanlaisia. Tietenkin sitten sisustat on erilaisia, mitä on tilannut, mutta ulkoapäin, mutta täällä ei kyllä ole. Käänny oikealle. Siinä on vähän tuija-aita ottanut siipeensä. Lämmin on. Mitä Veikka? 25 varmasti. Niinhän se sanoo. Siinä on joku tuossa kafee ollut varmaan, kun se lukee tuossa seinässä, mutta en tiedä onko on siinä. Mä voin pysähdä. Voi Jeesus sentä, mihin me tultiin. Bom Jesus. Tulin tähän Jesus baariin ja vessaan, niin piti tulla tänne takapihalle, niin täällähän oli aika valtavasti kirsikoita. Voiko olisi meilläkin tällä lailla. Ja sitten täällä on pöydät takapihalla ja grillikin näyttää ja siinäkin on. Ja täällä oli toiletti. Ihan on kivan näköinen. Ja täältä kun mennään tänne sisälle, niin päästään baariin ja sinne on tullut heti pikkusen isompaa tuoppia ja pähkinää ja Valkosipulia ja oliiveja hyviä ja valkosipulia. no niin. Ja sehän on kohta känni päällä, kun tämmösiä laseja ruvetaan tempomaan. Niin täältähän se näkee. Katoppa, tästä muuten pääsee. Tai ei pääse, mutta näkee tuolla. Katokko isoja kirsikoita tuolla puussa. Niin on. Kivan näköinen on. Tuo on hyvä bieriä, kun kaljaa tuo Stella Artois. Kertokaapas, mitä noi on. Mä oon oliveita ja tuon Hessu Hopon maapähkinä. Vai kumpi niistä sai niitä supervoimia sitten pähkinästä? Kun ei edes muista sitä, Hessu Hopo sai niistä. Hessu Hopo, kun sitten oli superhessu, eikö se niin mennyt? Mutta mitä nää on? Haluamme, ne on valkosipulia. Sitten Jeesuksessa nautittu yhdet ja lähdetään kävelemään. Tytöt oli siellä kirsikoita käynyt poimimassa. Pitäisköhän meidän laittaa navi päälle? Tänne päin se oli, mutta tää kadun nimi ei ole vielä ihan oikea. Että tässä vielä katselen näitä tuija aitoja, niin onhan ne aika kivan näköiset, niin kuin tässäkin tämä. Ja ei tästä kyllä niin läpi mennä, on se sen verran tiivis. Kato koivu. Näitä ei paljon täällä näe. Vai montako oot nähnyt? En minä ainakaan. Tuolla tulee vähän erikoisen näköinen puu. Osaako joku
kertoa, mikä tämä puu on? Ei se vaan tuo seuraava tuolla. Osaatko sanoa, mikä tämä on? En ole ikinä nähnyt tämmöistä puuta. Mikähän tämä on? No niin, meidän kävelyreissu rupeaa olemaan aika lailla finito, että ollaan tässä Liisa kulumilla ihan tuossa risteyksessä asuu, niin katsotaan mitä vielä tehdään tänä iltana. Lähdetäänkö käymään tuolla kylillä niin sanotusti Pariisissa. Liisa ja nämä puhuu mukaan, että menee 12 kiinni, mutta silloinhan se oli kiinni, kun me lähettiin. Kun mä ihmettelin sitä, että kun nämä oli nämä hedelmät kaikki tässä, tai nämä vihannekset, sanotaanko näin, niin ne oli tässä ulkona ja ovet oli kiinni, mutta käydäänpäs kahtamassa sisälle. Bonjour. Viiniä löytyy. Olutta. Tuosta en viihti kävellä. Sitten pitäisi olla vähän hoikemmassa kunnossa kuin meikäläinen, että mahtuisi. Ja näin, siinä käy, kun tullaan vastakkain. Tytöt oli vielä siellä Liisan uudella talolla vasta. Sieltä menee se 10 minuuttia, niin me käytiin Markon kanssa tuosta ostamassa yhdet oluset. Näytäpä sitä merkkiä. Tää on ihan ok. Superpok. Ja meillä ei ole täällä penkkejä, niin parturi tuossa ikkunalauvalla, kun tuossa yksi kaveri istuskeli. Ja jos ei ne kerkeä tulla, niin sitten mennään tuonne seuraavan kauppaan ottaan toiset vielä. Mutta katsotaan.